Se on morjens. Kattokaa sut männerenkaan päättäisvälystä. Se on ehkä noin 5 satkuu. Se on aivan liian pieni näissä Foxtrame Racing sylintereissä, koska sitähän se johtuu. Tämä mäntävaurio. Eli että männänrenkaiden päät otti toisiinsa kuumuudesta niin paljon, että se jymähti. Ja sitten se lohkaisi ton palasen. No, tässähän on tosi uusi mäntä. 16 €, 90 senttiä. Oho, mites tää muuten meni? Mut tää menee, tälle ei tee mitään, tietenkään ei tee. Laitetaan tuohon näkyyks. Sit paljon mitään näy. No, ei se mitään. Ei mun mitään isoa asiaa ollutkaan. Tää on tuo vanha rengas, mä jo siin, tota noin. Tää on tää. Kummas täs me jo hioa? Tosta en ottanut vielä. Niin, pikkusen otetaan viilalla vähän, että vittu tästä ei tehossa ei häviä, mutta sen, että eipä hän ainakaan sitten lämpöleikkaa sen takia, että hän pieni jonkunlainen männänvälys. Männänpäitten välys. Se on niin saatanan pieni tässä. Ei muuta. Minä otan kaljaa ja laitan tästä tuon viilaan noiden katsovivaksi. Moro!